Meneekö? Häh? Mennäänkö? Joo, me kuvataan se YouTube-video. No, pidä siitä alkupuheen, niin mä menen Noin, pihalle. joo. Heipä hei ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Siitä on älyttömän pitkä aika, kun me ollaan viimeksi kuvattu yhtään mitään tänne YouTuben puolelle, eikä nyt ihan hirveästi TikTokinkaan puolelle. Mutta täällä sitä taas ollaan ja tää on nyt sitten tällainen kevyt pieni My Day ja samalla vähän tällainen life update video. Eli mitä kaikkea on tapahtunut sinä aikana, kun me ei olla YouTube-videoita tehty. Ensinnäkin meidän hevoset on siis muuttaneet. Sitä ei ole täällä YouTuben puolella kerrottu, eli rakennettiin tätä uutta tallia ja siinä ei sit samalla ollut aikaa kuvailla mitään muita videoita. Mut siitä on siis jo yli puoli vuotta aikaa, kun hevoset on tänne muuttaneet ja äiti ja iskä. Joo, karsinoita täällä on vaan 3, mutta hevosia meillä on 5. Meillä on tällaisia isompia ryhmäkarsinoita täällä. Tässä on Milli ja Miinan karsina ja tää on nyt sit sen kokoinen, että tää kävisi hevosellekin. Kuten huomaatte, ei ole vielä tänään siivottu karsinoita. Sitten tuolla on Heksun. Heksu on yksikseen, kun hän on sellainen rauhaa rakastava persona ja sitten on Ukon ja Dodon. He on potkassut tosta yhden laudankin jo irti tosta edestä, mutta se vaatii vähän korjaustoimenpiteitä. Ja meillä on tosiaan tänään nyt sitten Millin pesupäivä. Hei! Porukkaa vissi vähän tulos. Porukkaa tulos pesulle. Moikka Milli! Sä seisot sun narun päällä. Aloitetaan tuolla Millin harjauksella, mutta ehkä tarkimmat tuossa kun talliin vähän näytin, niin huomasivatkin, että sieltä puuttuu Bostilta karsina. Me ei olla niin pitkään aikaa tehty videoa. Mitäs siinä sitten kävi, äiti? Miksei meillä ole Bostille karsina? Bosti kuoli. Meidän rakas Bosti kuoli viime kesänä ja yllättäen kesäkuussa sairauskohtaukseen. Ja se on varmaan sit se syy, miksi me ei hetken videoita tehtykään, kun sen jälkeen rupesi sit tulee näitä asioita silleen, että Bosti menehtyi ja sitten meillä hepat muutti ja sitten minä sain vauvan. Äitistä tuli toistamiseen mamma. Vesi tulee kyllä tuohon piharakennukseen rehukeittiöön, mutta se on kylmä vesi. Niin pesu hoidetaan nyt tälleen saavimenetelmällä. Ja edelleen käytössä meidän suosikki. Ei ole maksettu mainos. Viime vuonna ollaan tehty yhteistyötä, mutta tämä on nyt ihan itse ostettu meidän lemppari Arctic Wet shampoo. Paras. Vitsi, täällä paistaa aurinko, täällä on tosi lämmin. Siis toi Arctic Wetin shampoohan on siitä hyvä, just kun mekin pestään hevosia tässä pihalla. Mä oon tän jossain aiemmallakin videolla selittänyt, mutta on mun mielestä mainitsemisen arvoinen juttu, että tää on niinku super ympäristöystävällinen. Niin voidaan pestä tässä pihamaallakin. Tää meidän piha-alue meillä on siis aidettu sen takia, että hepat pääsee tuolta tarhastaan sitten vapaana kulkemaan sisälle talliin. Mutta meillä oli pieni ongelma, kun me tehtiin tätä aitausta. Haluatko kertoa vähän millainen maaperä täällä on? Juu, kiven perää, eikä mitään pieniä. Ei nää ollut mitään lapiolla poistettu. Eikä on tosi hyvä juttu, koska maa pysyy aika hyvänä, vaikka sataisi paljonkin. On tosi hiekka ja kivipitoista maata, mutta ei saatu laitettu puisia aitatolppia tuohon, vaikka äitin kanssa yritettiin, että se täytyy nyt sit varmaan sellaisen maaporankaa sitten tehdä. Se olisi vaatinut dynamiittia. Dynamiittia vaatinut, joo. Mä siihen ne hiukset, tulisikohan neiti tänne? Ehkähän rouva! Onko täällä meidän yleisö? Ei me kyllä sun naamaa sit näytetään YouTubeaksi, mutta ole se täällä. Meillä on Millille nyt tällainen toisenlainen QHP:n vähän kalliimpi loimi kuin se, mitä me ollaan ennen käytetty hänellä, niin niissä muuttui se malli jotenkin ja se ei enää Millille istunut yhtään. Kokeillaan nyt sitten tällaista vähän toisenlaista. Muuten ihan ok loimi, mutta en tiedä millä mittasuhteilla olevalle hevoselle tää on suunniteltu, koska Milli peruta vähän. Näitä mihin kohtaan se menee. Tässä on nämä korvareijät. Joo. Sitten puuttuu sellainen 30 senttiä kaulaa. Vuotta. Vaihdetaan nyt sitten ukkoon vielä ja pestään vähän ukkoakin tässä, tai ainakin ukon häntä. Moi. Juu, sun vuoro seuraavaksi. Mamma sanoi äsken.
No niin, homma jatkuu ukon parissa ja pahoittelen, jos tässä on nyt tällainen vähän epämääräinen toinen selostaja. Hän hyppäsi tähän mun syliin rintarepussa, niin... Hän on ulkomaan kirjavaihtaja. Kyllä. Ei hän puhu vain vauvan kieltä. Hän tulkkaa tämän. Ja hän on nyt sitten tää syy numero 2, miksi me ei olla ihan hirveästi videoita tehty, koska mä en halua häntä näyttää somessa. Mutta täällä YouTubessa ja TikTokissa en tuu hänen kasvoja näyttämään tai muutenkaan hänen asioista puhumaan. Päästä kiinni. Niin vähän hankaloittaa näiden YouTube-videoiden kuvaamista. Mutta tässähän nyt on mun kanssa selostamassa tätä videota sitten. On huono silleen, kun tämä pieni mies on virkeimmillä, niin kaikki muut nukkuu. Nimenomaan. On se niin väärin. Ukolla ei siis ole kesäihottumaa, että hänet nyt pestään muuten vaan. Meillä on usein ollut tälleen loppukeväästä tai alkukesästä tapaa, että pestään kaikki hevoset vuorollaan. Ja oikeastaan se kriittisin syy, miksi ukko pestään, on se, että hän reagoi herkästi mahalla. Noissa mun vanhemmissa videoissa ollaankin käytetty häntä klinikalla ja tutkittu sitä mahaa, kun hänellä herkästi menee maha sekaisin. Ja nyt kun meillä on uutta heinää, niin yllätys, hän taas reagoi vatsalla, vaikka heinä on niin kuin tosi ensiluokkaisen hyvää, nämä meidän uudet paalit, niin silti hän vatsalla reagoi siihen muutokseen ja ollaan sen takia nyt sitten tehty hänelle vähän tällainen lyhyempi häntämallikin, niin on sitten kivempi pitää puhtaana. Meillä oli tässä, talven ajan oli vähän tauolla nämä pihan työstöhommat, niin huomaa vielä hyvin tästä pihasta, että esimerkiksi tuo pressualla on vielä meidän rakennusmateriaaleja, ettei ole ihan kaikki vielä löytänyt paikkaansa, mutta nyt me ollaan esimerkiksi tässä viime päivinä saatu edistetty meidän laidun valmiiksi, toi ensimmäinen laidun. Tää lähinnä äiti ja iskä, et musta ei ole ihan hirveästi apua ollut, mutta se on nyt saatu valmiiksi, että hiljaa hyvä tulee täällä. Ja musta tuntuu, että me kyllä viihdytään täällä paikassa niin kuin paremmin kuin entisessä paikassa. Eihän tässä puutu kuin se tallityöntekijä, joka teki saamutallit. Niin. Ja kuinka paljon voi ponilta irrota karvaa pesun jälkeen? Aika paljon voi. Ottaa huomioon kyllä tätä harjattua. Me laitetaan hoito- tai suojavoidetta tuohon. Ainoa vaan, että me onnistuttiin rikkoa toi pullo. Juu. Niin. Kainaloihin ja Vika ei ollut tuotteissa, vika on käyttäjässä. Päiväheinäaika. Kaikkein tärkeintä tässä koko tallemus on se, että ihana talikko. Joo, äitin lempiväri on oranssi. Ainakin ollut aikana, en tiedä, onko nykyään. Tämä löytyy aina. Kyllä, ja nyt hän on ostanut uuden oranssin talikon. Joku on kakannut ruokakuppiinsa. Ja mä siis olen mun tavallisissa kengissä täällä. Miinalla on paha tapa, että hän aina täällä vesiastioissa uittaa hänen jalkojaan. Hän tulee ja iskee etukaviot tonne ja polskii sen veden kanssa. Hän on vähän vesipeto. Katsotaan kauaksi saa tällä kertaa vedet olla. Me menee ainakin puolet vesistä hukkaa, kun hän loiskii ne vaan pois tai kaataa astioita. Me avataan usein tuohon ihan tallin oven eteen. Tallin oven eteen heinäpaali, niin siitä saa sitten ihan käsin kannettu. Tai tää on ihan meidän uusi keksintö, et ei ole kyllä pitkään ollut tälleen. Tai siis äitin keksintö, mut kuitenkin. Täällä on siis tällainen tila, joka nyt on täynnä epävääräistä pikkurojua, mutta täällä avattiin ennen heinäpaalit, niin ne oli sitten täällä sään suojassa. Joo, tässä on tosiaan meidän tapa kuljettaa heinäpaaleja, eli yksi voimakas äiti. Yleensä mäkin kyllä siis teen tallihommia, vai mitä äiti? Mutta nyt kun on tää vauva tässä sylissä ja arkikengät jalassa, niin en nyt tässä sitten tee. Ei vielä näin pieni saa kahdesta auringossa olla, niin ei voi tuossa ulkoa liiemmin hyppiä. Mutta täällä sisällä mä yleensä kyllä teen mielestäni ihan tehokkaasti tallihommia, vaikka äiti nyt sanoisi mitä. Eikä nyt tarvitse ollakaan, kun sit pöllyy vähän. Nyt on tässä muutama tunti vierähtänyt. Me ollaan sieltä hankkijalta haettu hevosille ruokaa. Ja nyt me lähdetään totuttelemaan hevosia vihreille, eli päästetään ne tonne laitsalle. Tässä on vielä pari tuntia aikaa ennen kuin hepat menee sisälle nukkumaan. Häntä harmittaa, kun mä peitän hänen naaman. Meillä on koirat mukana, kun mennään tonne
Päästään hepat. Tytöt! Tänne näin! Saatiin tää aitaus tosiaan just eilen valmiiksi. Tässä on 5 kerrosta. Tuossa on toi nyöri keskellä, niin sitä ei oikein näy, mutta 5 kerrosta, että on tosi korkea. Ei pitäisi päästä poneen ali eikä hevosten yli, eikä toki myöskään päinvastoin. Mennään vähän lähemmäs katsoa, kun sieltä tulee. Paris. Äiti lähti laukkaamaan, koska hevoset ei laukkaa. Oot sä ihan varma tuosta sun vaimovalinnastas? Joo. No, tässä on kello nyt jo 7 illalla kohta. Me lopetellaan tää video tähän. Äiti laittaa hevoset sit joskus 9 jälkeen sisälle, mutta me lähdetään vauvan kanssa kotiin ja vauva pääsee nukkumaan. Ja tehdään taas joskus uusi video. Ei luvata kyllä mitään aikataulua, mutta Ei. joskus vielä. Joskus vielä. Suunnitelma. Yes, kiitti kun katsoit videon, tykkää ja ota kanava tilaukseen, jos haluat nähdä meidän sisältöjä jatkossakin. Moikka!